Neliöt liikkuu. Vai liikkuuko? Mä oon saunamies. Mä otan teidät tänään messiin selvittää, liikkuuko ne neliöt vai ei. Tää on Andrei Koivumäen My Day. What's up? Joo. Ei mitään, mitä ukko. Saaks tulla kyytiin? Saa tulla. Morjens kaikki. Ei on tullut selkeästi autopesulan kautta. Mä eilen tota käyn peseen. Mä ajattelin, että nyt jos kuvaillaan, niin pakko tässä näyttää reis. Fiililtä. Kato tuota takapenkkiä vaan. Okei, okay, tää on todellisuus. Joo, tota takakontti ei kannata avata. No niin, nyt kävi kyllä jäätävän hieno keissi. Ajattiin tuossa vähän nopeampaa, niin kännykkä lensi ja mä kaivoin kaikki penkit esiin ja kännykkä löytyi. Mutta mikä parasta, me rakennettiin tuossa rivitaloyhtiö Vantaalle, josta myytiin vika kämppä. Ja tota kaupan teossa mä totesin, että sori, että mä oon hävittynyt kaikki kämpän avaimet. Että pitää sarjoittaa lukot uusiksi. Tänään on menossa mies sarjoittaa lukot uusiksi, tekee uudet avaimet. Kato mitkä mä löysin. Ne oli penkin alle tippunut samalla tavalla kännykkä, niin okay. Mission abort. Lähdetäänkö me viemään niitä nyt sitten? Ei, me ei viedä niitä tänään, mutta perutaan se sarjattaminen ja säästetään pari tonnia. Okay. Mä en siis hävittänyt ikinä avaimia, mutta tää oli eka kerta. Ja vielä todistetusti. Joo, mä kuvittelen, että missä helvetissä ne on. Morjesse! Mä löysin avaimet. Peru sarjattaminen. Ne oli... Onks ne tilattu? Koeta peru. Joo, mä tuon avaimet varmaan huomen, sä voit sanoa sille. Tai mä voin sille ostajalle laittaa. Jes, ne oli penkin alle tippunut. Vittu. Tällästä se on. Jes, no niin, kiitos, moi moi. Toivottavasti saadaan peruttua. Niin. Tällästä. Tankataan. Siis vittu, mä oon tyytyväinen. Joo, oikeesti. Onneksi olkoon. Kiitos. Maanantai lähti niinku hyvin käyntiin. Maanantai lähti, joo. Meillä oli niin vauhdikas lähtö tossa, niin mä laitan rekin pois ja äijä kertoi jo mitä aamulla on tapahtunut, niin jos käydään ihan nopeasti läpi, miten sun päivä starttaa? Onko sulla jotain rutiineja? Ei oikeastaan. Mä oon semmosia 6 aamun herätyksiä vastaan. Tuolla jotkut menestyjät kertoo. Aamu viideltä ylös ja meidän aamua. Aamu viideltä ylös. Ei vittu, ei meikä juttu. Siis mä herään, jos mulla on tänään oli 9:00 tommonen puhelupalaveri. Joo. Niin mä heräsin siis 8:40. Kävin suihkussa, pesin hampaat, vedin kledjut päälle ja hyppäsin autoon ja vedin palaverin silloin aikaa, kun ajoin oppiselle. Joo. Yleensä mä pyrin heräämään siinä varmaan 8-9 välillä. Joo. Se on semmonen aika basic ja sitten oppiselle. Vähän riippuu mitä tapaamisia on, mitä on sovittu. Et joskus mä menen oppiselle 12 aikaa, joskus mä menen 9:00. Joskus käyn treenaa aamulla, että ei ole mitään semmoista niin kuin mitään rutiineja. Vähän enemmän mitä ohjelmaa on, niin sen mukaan mennään. Nyt kesä on ollut tosi rentoa, että mä tosi paljon chillasin, mutta nyt taas kun syksy alkaa ja meillä on kaiken näköistä härdelliä, aletaan rakentaa uutta rivitaloyhtiöä. Tää on niin kuin ne toisia bisneksiä, mitä mä teen. Sitten muutetaan, liiketilat muuttaa tuonne Etutöölöön. Ja sitten vuokrauspuoli käynnistettiin, palkattiin 3 Uudenmaan kovinta vuokravälittäjää, niitä hommia joutuu hoitaa lähinnä markkinoinnit ynnä muut tällaiset, kun mä vastaan yrityksen ilmeestä ja tämmöstä brändäyksestä ehkä enemmän, niin niitten kanssa kaikki SEO-tyypit ja markkinointityypit, lehtimainonat, kaikki niinku mun vastuulla. Sitten on toki tää basic-välitystyö ja sitten on tuli just uusi kiinteistövälittäjä taas duuniin, sen kanssa ehkä muutamat alkujutut pitää katsoa, että yritysilme niin vastaa sitä, mitä me ollaan. Sitten kun on kumminkin pyörii aina, että niin joku minimi 15 kämppää on myynnissä. Joo. Jatkuvasti, niin kyllä siinä niin näyttöjä, asiakkaiden kanssa juttelemista ja ennen muuta tekemistä niin riittää. Minne me ollaan nyt menossa? Nyt me ollaan menossa Espooseen, semmoinen rivitalohuoneisto, joku 250 neliöinen about. Se pitäisi myydä, se oli myynnissä tossa muutamalla välittäjällä ja 1,5 vuotta sitten ne soitti mulle, että pitäisi myydä, mä sanoin hinnan. Ne ei uskonut siihen, antoi yhdelle välittäjälle, se laittoi plus 100 tonnia mun hintapyynnön päälle. Ne uskoi, että se menee sillä, ei mennyt, 1,5 vuoden päästä vaihtui välittäjää. Nekään ei saanut kaupaksi ja nyt ne palasi sitä asiaa ja sanoi, että pitäisi myydä. Ja mitä mietit? Mä sanoin, no se on se hintapyyntö, minkä mä sanoin 1,5 vuotta sitten, niin otetaan myyntiin. Yleensä ne sit
menee kaupaksi. Että kyllä me niinku pyritään hinnoittelemaan ne kohteet sille oikein, koska ostajat on kumminkin aika hintatietoisia tänä päivänä. Että jos jossain tuommassa 700 tonnin mökissä, niin hintapyyntö on plus 5% yläkanttiin, niin kyllä se monesti vaikeuttaa sitä myyntiä. Se on niinkin pienestä kiinni. Se on joo, monesti se on tosi pienestä kiinni. Että joku 50 tonnia sinne tänne, niin se jää helposti roikkumaan. Ja mitä pitempään se roikkuu siellä oikotiellä, niin sitä hankalammaksi tulee saada se paras mahdollinen tarjous sit, tai ylipäätään se tarjous. Jos ei joku vielä tiedä, että ketä tässä ollaan, kenen kyydissä istutaan, niin nyt on parasta tietää. Nyt on parasta tietää. Lyhykäisyydessä, ennen kuin päästään X-lokaatioon, niin kerro, kuka sä oot, mitä merittejä sulla on? No, mitä sä kuvailisit itseäsi? Suomen nuorin menestyneen välittäjä. Ei enää nuorin. mä oon Andrei Koivumäki ja kiinteistöalalla ja Neliöt liikkuu ehkä saattaa olla monille hyvin tuttu tai kiinteistövälistä toimisto, niin sen perustaja ja osakas ja välitystyötä teen pääosin. Eli siis en kiinteistövälittäjäksi, en voi itseä sanoa, mutta asuntomyyjä, kun ei ole sitä LKV:tä vieläkään suoritettu ja en tiedä tuunko suorittaa. Mutta kiinteistöalalla tosiaankin ja 2012 mä aloitin ja kiinteistömaailmasta muutin tyhjätaskuna stadiin tietämättä paikkaa ja alaa ja siitä aika nopsaa. 2013 valittiin kiinteistömaailman huippumyyjäksi sieltä ykkösenä ja kakkosena ja kolmosena ja nelosena ja vitosena tulin pyörittyä listoilla kiinteistömaailman välittäjistä ja sitten 2016 Helsingin kotijoukkojen rekrys meni sinne kehitysjohtajaksi. Ekan vuoden aikana rikoin kaikki myyntiennätykset, myyntimäärät, kaikki ennätykset mitä voin sen rikkoa ja toin koko firman liikevaihdosta noin 30%. Ja 2019 helmikuussa oikeastaan startattiin Neljäs liikkuu. Siinä välissä kirjoitin oman kirjan 100 faktaa myynnistä ja sitten nelosella oli vielä semmoinen kuin Asuntokaupat sokkona TV-ohjelma. Ja se antoi hyvän startin sitten oman liiketoiminnan pyörittämiselle. Siinä jos kuulitte. Niin kun mä taisin spiikata tuossa, että katsotaan, että liikkuuko ne neljät ja miten ne liikkuu, niin tervetuloa messi. Tervetuloa seuraava päivää. Jep, mennään. Mennään. Tämä näyttää tämmöiseltä espoolaisen temppelin aukiokirjalta. Tämä on sitä samaa fiilistä. Ja sitten Kari Lappalainen on tämän päivitysremontin tehnyt 2000. Joo. Eli tämä on tehty laadusta tinkimättä ja hyvin. Eli on kestänyt. Ja me ei ole tehty mitään tämmöistä stylausta tai mitään. Joo. Tämä on tässä. Joo, me digistailataan. Mä en tiedä, että sä nähnyt meidän kohteet, mutta koneella ne näyttää ihan aidoilta. Joo. Eli tarkoitus on se, että kun se digistailataan, että jengi näkee mittasuhteet ja se kuva, pääkuvat näyttää niin semmoiselle, että kannattaa tulla paikalle vilkaiseen. Hyvä. Niin. Mutta tosiaan niin mitään vikoja ei viemattu. Kaikki on tämmöistä. Kaikki tuodaan raakana esiin. Joo, mutta niin kuin näet niillä laitteet ja murtaneet Avestian systeemiä. Lavia lämmitys, sähköinen täällä ylhäällä. Joo. Täältä voidaan ohjata, laittaa päälle pois. Joo. Toisaalta meillä on vielä käytetään 3D-puolta, että se on siinä mielessä makea, se antaa tarkat mitat näistä. Elikkä päki pystyy suoraan, ne voi katsoa digitailauksella, että minkälaiset tavarat sinne niin kuin ikään kuin sopisi ja sitten voi mitata niin Tomin sohviin, kun se on valmiit mitat, että paljon tuo seinän väli on tuossa. Tää on sellainen kämppä, kun tähän muuttaa, niin ei tarvii kesämökkiä enää. Tässä on silmake. Eikö se ole? Kun tää on räjäytetty kallioon, niin tosta on räjäytetty tämän materiaalin sitten käytetty samalla lailla kuin ne temppelioikeuden kielessä on tehnyt. Tää on myyty, kun blogi tulee, niin tää on julkisessa myynnissä. Ja sitten tässä on tää raaka betonikatto jätetty samalla lailla kuin temppelioikeuden kielessä. Se on tosi makea.
Tää oli tämmönen vähän erikoisempi, mutta tosi helmi. Täällä on myös alapuolella. Ei ihan niin perussuomalainen. No ei. Kyllä tässä niinku kato, sulla on poreamme tossa. Siellä on porealla, jos mä oon vaihtanut vedet ja suodattimet, kävin ite. Että toivottavasti viimeiset löydyt lauantai. Tosi mukava. Ja tässä se on muuten hyvä tietää, mä tarkistin, niin toi on, tossa on hormivaraus. Eli sä voit vetää pukiukas. Joo, pukiukas. Hyvä. Sen mä tekisin, jos tuntais takaisin, laittaisin siihen kuvaan. Joo. Tää on tosi makea tää, tää area. No. Tosi hieno. Ei mitään, mennään iskeä nimet paperiin, niin saadaan. Saunamiehen pitää käydä vielä tää saunas kuvaamassa. Tää on kyllä siis vähän rikkaa tästä. Eikö se siinä voi tehdä sellainen kouluskuva? Joo. Aika hyvä sauna. Tää voisi tietää, että mä ostan sitä. Uskoisin. Se kuka on onnekas nyt tän kodin sitten saakaan joskus, niin saunamies on käynyt teillä saunassa. On kolme lasta. Tonnin kappale. Kolme lasta ja rupee tilat. 30 näitä, niin on lähellä. Tilat. Ja sitten tietenkin, jos harrastaa vaan viiniä ja hyvinvointia muuten, niin tämähän on sitä maanlaimmassa viinikellari, niin joo. Kalimmatkin viini pysyy tässä tämmössä. No tykkäätkö? Tykkään. Tässä on paljon semmoista. Rouheutta just mitä pitää olla sitten, että yksilöllisyyttä. Mm, kyllä. Nimenomaan ei tule toista vastaan. No ei, ei varmasti. Me ollaan maksettu 170 euroa kuussa. Mm. Ja se on sitten tasattu tilit vuoden lopussa. Eli siihen sillä on maksettu vedet ja kaikki kiinteistön sähköt ja vakuutukset ja jätemaksut ja muut. Ja. Sitten tietenkin oma kaupan lämpö ja sitten oma sähkökulutus. Ja. Mutta että hyvin maltilliset on ollut noin kustannukset. Ja sitten vielä taloitti just se, että tämä on 264 rakennusoikeutta vielä jäljellä. Joo. Toi kannattaa katsoa, aina kun JP tekee toimareita, niin se on aurinkolasta. Joo, huomasin. Se on tämän talon. Kohta tulee pari kuvaajaa pyörii tähän. Yksi ottaa stillikuvia ja toinen ottaa sitten tämmöistä 3D-mallennusta ja mistä saadaan pohjakuvat, mitat ja sitten asiakas pääsee kiertämään etänä netissä sen kämpän ympäri. Yleensä meillä on vielä kolmas kuva, joka kuvasi videolle, eli nyt sä oot sen, otit sen roolin. Mä vein jonkun hommat. Joo. Katsotaan jatkuuks pesti. No niin, lisää linssejä paikan päälle. Kyllä. Lyhyt esittely, kuka olet, mitä teet? Mä olen Matti, valokuvaaja. Mä valokuvaan. Yes sir. Varmistat, että kämpät menee kauas. Kyllä. Mikä tärkeää? Kuvataan aina silleen, että valot on pois päältä. Mm. Silleen saadaan kämpistä hyvin valoisia, vaaleansävyisiä, ettei tule semmoista keltaista sävyä. Eiks niin, Matti? Niinpä. Väärät valot pois päältä. Joo. Oliko nämä Matilta lainattuja lauseita vai itse havainnoituja? Ne on ihan meidän ammattikuvaajien. Monet ei ole niin päteviä. Jep. Ja me palkataan vain päteviä. Jep. Siksi mä oon koko päivän mukana. Tää näyttää kyllä tosi hyvältä tää kämppä. Mikäs ensivaikutelma? Sä tuut nyt tänne ensimmäistä kertaa. Huomaa selkeästi, että on arkkitehdin tekemä, ettei tää oo ihan massatuotantoa. Mä niin kuin sanoit tuossa aikaisemmin, että joku, joka oli jo tullut ottaa kuvia jostain kohteesta, niin se ei mennytkään ikinä virallisesti myyntiin, vaan kuvaaja osti sen. Niin joo. Tää voisi olla kyllä aika potentiaalinen. Niin, sulle. Pistetään pakettiin heti tänään. Joo. Saat 2 tonnia alle. 2 tonnia alle. Okei, voidaan keskustella. Kamera räpsyy. Lähetäksä mulle jotain kuvia, niin ne tulee tähän, mitä täältä tuli otettua. Kyllä vaan. On varmasti vähän erilaisia, mitä mä tässä videolla sain. Kyllä. Jeps. Eli annetaan räpsyä. Kyllä. Hei, oli mukava tutustua. Kiitos samoin. Mukavaa kuvailua. Kiitos samoin. Mä käyn kattoo vielä, ketä täältä alakerrasta löytyy. Moro. Morjesta. Mitäs täällä tapahtuu? Kuvataan virtuaaliesitystä, 3D-esitystä talosta. Ja se tapahtuu näin. Kyllä. Ja lyhyesti ja ytimekkäästi, tässä sarjassa nähdään tosiaan tekijöitä isolla teellä. Kuka sä oot ja mitä kaikkea sä teet? Mä oon Jani Hyytiäinen Visainista. Tehdään kuvauksia. Pohjakuvia mitoilla, 3D-mallinnuksia. Kyllä. Hei, saunamies. Mä lähden eteenpäin. Jes, hyvä. Moro. Kamat jääkaapista. Ehkä on kaikki messissä.
olipa kerta kaikkiaan siisti, siisti kohde, mutta nyt pitää näköjään mennä eteenpäin. Kato. Ja nyt on paljastu takakontti. Kissin fani meikäläinen ollut. Sitten tota, missäs tää oli se, odotas hetki, kun tota me koitetaan. Ties jo lapsena, että limusiinen tullaan ja nykistä valokuva, kun meikä oli jo puolta kymmenen. Ei mitään, lähdetään jatkaa päivää. Kyllä. Mihin seuraavaksi? Mietin, mä en syönyt tänään yhtään mitään, niin jos no. kävis vetää niin kuin lounaa jossain. Passaa. Mennäänkö me kolmin vai kaksin? Ei, vai? Mä jään vahti näin. Lapsia. Okei. Okay. Samovaari hoitaa homman loppuun. Just näin. Ei mitään, nähdään JP. Aivan varo, moi. Hei, kiitos, oli kiva. Mukava tutustua. Samoin, moi. Varo. Neljät liikkuu, mutta liikkuuks auto? Mä siis vihan parkkihalle ja kaikkea muuta just tän takia. Joo. Jengi varmasti kiinnostaa. Äskeinen kohde, tälle jaksollakin jo hieman nähty kohde, niin tota, joo. Paljon sillä on hintaa, jos jotain kiinnostaa? Siinä on tota 645 on hintapyyntö. Joo. Et sillä irtoo pari tonnin tinkimisvara. Joo. Meidän tuntien, niin sillä se pitäisi lähteä. Onko parin tonnin tinkimisvara niin kuin aina vakio? No ei. Siis tosi usein me myydään kämpät niin kuin yli hintapyynnön. Mm. Joskus toki sitten, tämäkin on niin spessukohde, että niin kuin markkinahan määrää sen hintatason loppupeleissä, mutta me ollaan otettu monet asiat huomioon mahdollisimman laajasti, että mistä maksetaan, kuinka paljon asiakas on valmis maksaa tietyt segmentit just huomioon ottaen ja näin poispäin, että missä se maksukyky menee ja näin, niin siitä se hinta muodostuu oikeastaan. Sitten kun sä oot myynyt niin kuin satoja suhteellisen vastaaviin, niin sä ymmärrät niin kuin aika nopsaa sitten tilastoja toki hyödyksi käyttäen myös, että missä se raja voisi mennä. Joo. Kyllä mä uskon, että se toteutuu aika lähelle, että just JP tuossa mainitsikin toimeksiantajalle, että viime vuonna oikeastaan keskiarvo, jos me katsotaan, niin noin 2% tarkkuudella me ollaan osattu arvioida kohteiden hinnat, että ne on toteutunut sitten 2% alle tai 2% päälle. Mm. Ja ihan niin kuin siinä on 100 000 kämpistä 3 000 000 kämpiä segmentti ollut. Ja. Eli toisin sanoen tämä video ei sisällä mitään promokoodia, että ei. Koodilla saunamies saa -2 000. Joo, ei valitettavasti. Mut mikäs sitten esimerkiksi toi kohde? Tai joo. Mennään kohta niinku vähän yleisempiin kohteisiin, koska toi nyt oli ihan uniikki ja Danille vaan terveisiä. Mutta sulle tai muulle teidän poppoolle, niin se joka iskee tosta, se joka myy ton asunnon tai kohteen tossa aiheessa voisi sanoa, niin paljon sille jää käteen tosta kaupasta? No siis firmahan nettoo tosta about parikymppiä. Joo. Siinä toki pitää muistaa, siinä on alvi mukana, alvi vähennetään. Yrittäjät tietää. Joo, se on 16 tonnia jää niin kuin händyy niin sanotusti. Ja sit se on periaatteessa tietyt provikat sitten välittäjillä on, että paljon ne tienaa siitä. Mutta sanotaan, kuka tahansa on myymään välittäjistä, niin kyllä se tommosen keskitaso paremman kuukausitulon siitä saa. Joo. Mitä jengi painaa tuolla muualla. Noita kun painaa. Mikä on realistinen semmonen, no mitä sä oot tehnyt, kuinka monta asuntoa, mitkä on ollut sun parhaat ansiot kuukaudessa? Onko ne viime päivinä vai onko ne ollut joskus aikaisemmin vai? No siis kyllä, en mä tiedä suoraan paljasta, mutta sanotaan parhaat kuukausiansiot on, tai palkkiot liikkunut 100 000 kieppeillä. Että sellaisia kuukausia on vedetty useampi. Ja sit toki siitä kaikki kulut, että pitää muistaa tietenkin niin välittäjällä kuin yrittäjällä on tiettyjä kuluja, että jos sä tienaat 10 000 niin kuin palkkiona, niin toki siellä on kaiken näköisiä, varsinkin yrittäjällä tässä asemassa, niin kuluja, että liiketilat pitää maksaa, markkinointikulut pitää maksaa ynnä muut. Et esim. Toikin kämppä, kun jos näitä pari kuvaajaa pyörii, että joskus meillä on 3 kuvaajaa pyörii, jokainen hoitaa sen oman osa-alueen, niin se on 1 000 heti kuvaajille käytännössä, kun otetaan kunnon matskut kämpästä ja sitten on kaiken näköiset oikotiemaksut ynnä muut brosyyrit, mitä tehdään ja ehkä markkinointia käytetään, niin tuommoisen kohteen niin kuin markkinointiin saattaa mennä 2 000 helposti. Nehän vähenee, mutta sanotaan siis keskimäärin niin kuin vuodessa ainakin henkilökohtaisesti, niin kyllä mä sen 50-80 kämppää haarukkaa myyn. Ja sitten niin kuin meille
suurin osa välittäjistä, niin kyllä se niin kuin sanotaan 3 kauppaa kuussa, se on ihan minimi. Että siinä 3-8 kaupan kieppeillä tehdään joskus se on yli 10 kauppaa, mutta keskimäärin se 40 käppää vuodessa kyllä keskitaso on parempi välittäjä tako ainakin meillä. Et siitä voi laskea toki eri hintaisia käppiä, mutta kaikki taas riippuu omasta työmoraalista ja miten sä paine duunia ja miten saat niitä kohteet myyntiin. Mutta kyllä niin alalla voi tienata joku tosi hyvin tai sitten ihan keskitaso paremmin selkeästi. Ja. Miten sä saat kohteita, kun se on, mitä on seurannut itse, vaikka alalla on toiminutkaan, niin se on niinku yleisin semmoinen kysymysmerkki tai että kuka luottaa suhun ja onko sulla brändiarvoa, mitkä on ne sun asiakkaat tai mistä niitä tulee, kuka sua ottaa yhteyttä, niin miten sä oot, sulla on tietysti taustaa muissa firmoissa ennen omaa, mutta jos joku haluaisi kiinteistövälittäjäksi, on tosi nälkäinen, persoonallinen tyyppi, tai ei tarvii välttämättä olla persoonallinen, mutta mä näen sen eduksi alla. Mutta mitkä on semmoset ABC:t tähän asiakashankintaan vasta alkajalla? No se on tosi pitkä ja vaikea game loppupeleissä, että jos sä tuut alalle esimerkiksi, miten mä tulin, että mä en tuntenut Helsinkiä, mä en tunsi vaan siskon, joka oli muuttanut pari vuotta aikaisemmin, mitään kavereita, kontakteja, luen tiennyt alasta, kaupungista yhtään mitään. Et mä aloin tekemään somea ja se alkoi jossain välissä toimia ja sitten mulla oli tietenkin venäläisiä kontakteja ja venäläisiä asiakkaita, kelle mä myin sitten, että se elätti mut niinku ekat puoli vuotta lähinnä. Mä en tiedä suoraa vastausta toi, että pitää olla niinku proaktiivinen, palvella kaikki asiakkaat mahdollisimman hyvin, koska sit se sana lähtee kiirimään loppupeleissä. Mut kyllä mä sanoin, että jos sä tuut alan ulkopuolelta, niin ekat puoli vuotta on hyvin hankalia, että sun vaan pitää niinku tehdä hyvin järjestelmällisesti ja pitkästä sitä duunia, että sieltä tulee niin asiakasliidejä. Itse mä en lähtenyt soittamaan niinku itse myyjille tai mitä tällaista tekee, että mä en halunnut itse niinku myydä itseäni väkisin, vaan mä rakensin sen, niinku koitin rakentaa sen brändin ja tunnettavuuden, että ihmiset ottais muuhun yhteyttä. Ja nyt viimeisten niinku 4 vuoden aikana en mä oon käyttänyt käyntikortteja eikä mitään. Et ihmiset suosittelee, ihmiset näkee, ihmiset kuulee ja ne ottaa itse yhteyttä, että hei, pitäis myydä tällainen kämppä ja niin poispäin. Mutta mikään ei tule yhdessä yössä. Lihakset ei kasva yhdessä yössä. Okei, näytä hauvis tähän kohtaan. Nyt ei oo kesää. Tässä on aika imarteleva kulma itse asiassa. Vähän leventää. Kesä on pohjalli, ei oo hauvis enää. Kesämode. Joo, just näin. Mut mihin me mennään syömään? Mistä sä dikkaat? Mä oon ihan kaikki ruokainen, niin kuin kuvista voi päätellä. Missä vitussa on Janakkala? Joo. Mut sinne pitäis mennä tekemään jotain. Puhelu siis tuli X-henkilöltä, X-kohteesta. Mitä pitää tehdä? Pyytää jeesii, kuuluu meistä paljon hyvää, niin hinta-arvio Janakkalan kohteesta. Missä vitus Janakkala on? Katsotaan kohta Googlesta. Joo. Mä siis sanoin, että tätä me tehdään, että jos meiltä löytyy välittäjä, joka tuntee sen alueen, koska jos sä et tunne markkinaa sillä alueella, niin siitä voi mennä pahasti pieleen, niin katsotaan. Meillähän toki näitä välittäjiä on ja kokeneita. Tänne. Morjesta, Peksi. Moi. Tunnetko Janakkalaa alueena? Janakkalaa? Pitää olla ihan rehellinen. Ei mitään käsitä. ei mitään. Ei tässä Janakkalassa tapahtuu. Ei, kun yksi asiakas soitti, että pitäisi tehdä joku hinta-arviosta jostain rakenteella olevasta omakotitalosta ja muut vastaa tutun kautta kuuluu meistä hyvää. Ja mä mietin sitä, että haluuko tällaista lähteä tekemään hinta-arvio vai skipataanko? Ehkä siihen on joku paikallinen välittäjä parempi. Joo, joka tulee sen alueen. Siinä on myös se, että sit kun me ollaan vähän juridisesti vastuussa tosta, mitä me annetaan ulos. Ja ok, mä en tunne Janakkalaa, mutta näin nopeasti mietittynä heti herää kysymys, kun rakennat Janakkalaa, paljon sä saat sieltä tuossa pääomassa takaisin, sä myyt sen parin vuoden kuluttua, saaks 60-70%. Joo, just näin, että miten se alueen kysyntä. Eikä. Joo, ei mitään. Niin, no okei. Okay. Mutta kuulostaa vähän turhan hankalalta. Joo, just näin. Ei mitään, niin mä... Ei ole niin mitään kosketuspintaa, koska sitten jos on joku haja-asutusalue, ja sitten jos on muuttotappioaluetta Janakkala, niin
Ja siinä vittu kannattaisi rakentaa. Mutta totta. No niin, mentiin meitsin suosituksella. Olkaa hyvä. Kiitos. What's up? Tultiin tekee mainosta, niin ilmasta. Mä uhkasin viimeksi, että mä tuun. Ja nyt mä tuun. Mitä äijä? Kaikki hyvin. Jaksatte tänään tehdä ruokaa? Musta tuntuu, että se on myyty. Eiks me saada enää? 26, mulla on enää 6 jäljellä. Pitää odottaa. Mut voidaanko me syödä? Mitä? Saadaanko me syödä täällä? Saa, mut pitää odottaa 25-30. Onks meillä aikaa? On meillä aikaa, joo. Okay. Mitä tänään saa? Mitä suostuu tekemään? Joo, mitä suostuu tekemään? Doni. Teriäki vai? Ei, suke. Suke, ajota. Suke on paras. Niin, mitä suke? Sulla tulee niin annas kateus, kun mä vedän sen. Mitä sukessa on? Siellä on lohta, grillattu lohta ja salatti ja riisi ja lupa. Onks se hyvä? Se on todella hyvä. Mennään sillä. Joo. Hetki. Oli niin nopea lounas, niin hyvää safkaa. Mitä olit muuten mieltä? Tosi hyvä setti. Kannattaa maistaa. Nyt mä näytän teille. Ollaan Museokadulla Etutöölössä, jos joku ei tiedä. Museokatu on Töölön ja Etutöölön kallein ja suosituin ja historiallisin osoite. Tää on pelkästään teille eksklusiivi. Me ollaan muuttamassa uusiin liiketiloihin. Ja ne tulee sijaitsemaan missäs muuallakaan kuin Etutöölön kalliimmalla ja siistimällä paikalla. Toi kulma mikä tossa on. Tossa on meidän aamupala, meistä tulee olemaan. Vastu kahvilla vieressä. Joo, eli tosta päästään sisään. Joo. Ja sit se koko kulma jatkuu tonne porttikonkiin asti. Eli siellä löytää äijän. Joo, kohta haslaamassa. Kohta vaihtaa teipit ikkunaan ja no. Eikä Töölön mummatkin tiedä, kuka niitä neljöt liikuttaa. Joo, tohon muutetaan. Milloin on virallinen muuttopäivä? 1.10. Ja tästä ei tosiaankaan vielä tiedä kukaan, me ei vielä paljasteta tätä, mutta nyt sä onneksi olkoon tiedät tämän. Niin kuin mä oon luvannut jengillä aina, että mä vien teitä paikkoihin, te kuulette ensimmäisenä juttuja tätä kautta. Joo. Mä en edes tiennyt itse tätä, joten tää oli ihan kiva ylläri. Joo. Ja nyt mennään parturiin, okay. Missä meikä on osakkaana ja sekin sijaitsee tossa Töölössä. Niin mennään leikkaa tukkaminttiin. Parasta niin kuin omassa parturissa on se, että sun ei tarvii koskaan varata aikaa. Mua alkoi vituttaa suoraan sanottuna M-ruumin aikana. Mm. Mä en saanut ikinä aikaa, vaikka mulla oli se joku kortti. Aina joltain löytyy kulta ja ameksi, ei kun latina ja mitä liian kortteja. Minkä värinen ameksi ei ollut? Mulla on vaan platina. Sitten päätettiin, että pistetään oma parturi pystyyn, niin okay. Pääsee jonottamisesta eroon. Partureista puheen ollen, joku voi nähdä, saunamiehetkin on vähän lyhentynyt tää parta. Ja voin sanoa, kuin perseestä on mennä yhtäkkiä parturiin, missä et ole käynyt ennen. Joo. Ja sitten ne menee tuolla tasamillisellä. Ja kun mä etsin tällä hetkellä uutta ja katsotaan, minkälainen työnjälki pitäisikö mun tulla teidän asioita. Joo, katsotaan. Meillä on itse asiassa Egor leikkaa ihan tuolla veitsellä tuosta trimmaa nää. Varmaan Helsingin, ei nyt ainoa, mutta yksi ainoamista partureista, missä vedetään jopa, jos sulla on siili, niin koko toi pää sillä veitsellä. Että ihan kunnon barbershop-meininki ja sitten siellä on toki naisille tosi ammattimaiset meininkiä, värjäykset, kaikki mitkä nyt liian onkaan. Eli myös naisten parran leikku onnistuu. Joo, sekin onnistuu ja kainalokarrat. Kaikki. Sokeroinnit takahuoneessa. Siin se on. Siin se on. Pistettiin pystyyn 1,5 vuotta sitten. Okei. Okay. Mitä? Parturin takahuone näyttää tällä. Joo. Täällä on. Onks äijän syke? Maski? Ei. Egorin. Täällä löytyy maskeja. Olaplexia. Saadaan blondattu ihmiset. Joo. En tiedä. Musta tuntuu, että tää taitaa olla... Joo, jätetään se siihen. Hoitoaine. Joo. Mutta mites laitetaan? Mä ajattelin vähän vetää tosta feidin tohon ja
ehkä snadisti paksuutta pois ja pärjää tässä pari viikkoa hyvin. Mut hei, tekijät kunniaan, niin kuin sarjassa on nähty, niin lyhyt esittely, kuka oot, mitä teet? Mä oon Sonia, parturikampaajana työskentelen EB-Heeris aloittanut silloin, kun tää on avattu. Reilu, no kohtuulee 2 vuotta vuoden vaihteessa ja mitäs muuta? Nautin elämästä. Ostin uuden bemarin äsken. Ostin just uuden bemarin. No, onneksi olkoon. Kiitos. Tässä EB-Heeris on kaikista parasta, kun tulee enää uusin seiska, niin katsotaan, onko kolmekin taas täällä jossain törsäily jotain, tehnyt tai pahaa. Ei oo kolmekin, huono seiska. Nyt on fresh. Nyt on be fresh. EB-Heer be fresh. Miten vaikea leikattava? Tosi vaikea. ihan super vaikea. Ei pysy paikoillaan. Ja. Niin, koko ajan riahuu, niin vähän haastavaa. Mutta ramppaa koko ajan tonne, mihin menee. Niin, ja aina karkaa tosta penkistä, mutta muuten kaikki all good. Kyllä. Tämä on tämmöinen straight from the London. 1970-luvulta. Tietäjät tietää paremmin, mikä Belmontti. Joo, tää on niinku old school. Tähän ennen vanhaa poltettiin sisällä, niin tuohon tiputettiin noin tumpit. Nykyään toimii nuuska herrasmiesboksen. Joo, just näin. Nyt pitää mennä lönkkaan, näyttää semmoista 600 000 kaksi joo. Okei. Hei, kiitos. Kiitos. Näemme ehkä myöhemmissä jaksoissa. Nähdään. Tervetuloa EB-Heeriin. Kiitos. Nähdään Sonja. Kiitos. Nähdään. Kiitos. Moi moi. Moro. Huomaa, että ajalle tuli kiire, kun askel vähän pitenee. 15 minuutin päästä näyttää. Joo. Tää on se, kun oot ollut parturissa 20 minuuttia. 13 vastaamatonta, 12 mailia, yksi viesti. Toimii. Tänään on ollut aika kevyt päivä vielä. Niin. Mut aamulla sä et nähnyt, me käytiin noin tarjouskeskustelua yhdestä 2,1 miljoonaa kämpästä, yhdestä 1,8 miljoonaa kämpästä. Ja sit avattiin yksi 630 tonnin kämppä myyntiin vielä. Okay. Että oli ennen kuin mä nappasin sit kyytiin vielä. Tässä niinku tänään näkyyköhän. Tää on ollut ihan milleistä. Se on perus. Mä en voi tulla messiin. Joo, sinne ei valita. Tossa on rangein avaimet ja mielestä näet mistä löytää. No niin. Näin ne hommat hoidetaan. Kaveri haluskin tällaisen auton, niin nyt mulla on sille. Nyt sulla on, joo. Kappas, saankin tulla messiin. Joo. Tällainen 2 ja 5,500 64. Jos tää olisi niinku 2 kerrosta ylempää, niin tää olisi 6,500. Okay. Mutta toi eka kerros, toi piha haukkaa 100 hinnasta melkein tässä. Ja. Tässä tapauksessa. Mutta tää on sanerottu. Tää on ollut liiketiloja koko taloyhtiö. 2016 muistaakseni. Se on kiva, kun on tällaiset leveämmät käytävät. Joo. Tää on sanerottu sen asuinkäyttöön ja löytyy kaikki herkut. No, tää on semmonen, mikä pitää aina katsoa. Hyväksytäänkö? Saunamiehen. Joo. Mä äskeisessäkin liiketilas, en tiedä nostaako arvoa, pääs jaksolle, et saunamies on käynyt teillä saunassa. Todellakin. Myös täällä, mutta tää on vähän semmonen salasempi, pidetään osoitteet ja lokaatiot. Joo. Salassa. Tää on tämmönen, semmonen yhtiö, missä Räikkönenkin on ostanut yhden kämpän, mutta ottanut. Joo, ostanut. Tullut ja ottanut. Mutta sit se ei muuta. Vitsi, mitkä katot? Tällaiset vähän kaarvat. Joo, nää on vaan niin. Kaarvat tätä varastotilaa ennen tää koko pohjakerros. Varasto. Joo. Ja just puhuin tossa tästä. Mä fiilaan jotenkin ihan pirusti. Nää sais olla kyllä vähän massiivisemmat. Joo, mut miileen se on tärkeetä. Mut miten tässä kävi? Tää oli harvinainen juttu. Joo, tällä käy pari kertaa vuodessa ehkä. Oltiin sovittu näyttö. Venasin 10 minsaa. Soitin asiakkaalle. Ei vastausta, laitan viestiä, ei vastausta. Oli varmaan unohtanut asiakassa ulkomailla ja sovittiin 2 viikkoa sitten tälle päivämäärälle näyttö. Mutta sit vaan laskuun perään. Ei inhimillistä, mutta näin käy. Tää duuni ei ole pelkkää champagnea juomista. Tästä voi vielä ehkä vähän ottaa. Joo. Tsiikatkaa mikä sisäpiha.
Tää on hyvä, hyvä mesta, tosi hyvä yhtiö. Kyllä. Ei mitään, myydään toiselle. Lähetään myymään. Hei, päivä alkaa olla pikkuhiljaa pulkassa niin sanotusti. Mulla ei ole asiaa seuraaviin palavereihin, mutta äijä lähtee jatkamaan ja... Joo. Mitäs? Käydään heittämään näköjään toiset ukelit täällä niin sanotusti. Alueen asiantuntija asialla. Kyllä. Joo. Ei, meikä jatkaa tuossa vielä yksi kattohuoneisto pitäisi näyttää yhdelle asiakkaalle toistamiseen ja sitten on vielä yksi palis ja sitten sit se on aika lailla siinä se päivä pulkassa, alkaa olla sitten 8 maissa pulkassa ja sitten mä ajattelin lähteä vielä salilla käymään eikä sitten 10 maissa himassa, niin semmonen 12-14 tuntia tullut täyteen, niin hyvä maanantai. Joo, ja jalkapäivä. Jalkapäivä ilmeisesti joo, pitäisi vähän vääntää, niin kyllä. Tälleen maanantain kunniaksi. Näin. Täällä alkaa olla sen verran trafiikkia, mutta mä hei tässä vaiheessa kiitän sua jo päivästä. Ei mitään, kiitos, oli hauskaa. Maailmaa avartavaa ja varmasti katsojiakin kiinnostavaa sisältöä, mitä on luvassa. Toivottavasti jengi dikkaa ja oli hauskaa saunamiehen kanssa pyöriä täällä ympäri stadia. Käydä pitkä lounas vetää, se on hyvin harvinaista meikällä kyllä. Kiitos Boom Roomille, näin epäkaupallinen yhteistyö. Just näin. Katsotaan, jatkuuks meitsin pesti teidän rivissä tämän jälkeen. Veinkö useamman tyykyn duunit? Asuntokuvaajaksi saman tien. Jep. Se ei on mikään. Oikeastaan joskus ollut ihan mielessäkin. Katsotaan. Katsotaan. Ei ollut mikään tällainen niin kuin taka-ajatus tässä hommassa. Ei yhtään. Ei yhtään. Mutta ei, kiitos. Ei mitään. Kiitos paljon. Mukavaa iltaa ja hauskaa päivää teille. Joo. Kiitos samoin. Moro.